Tosi vähän aikaa sitten pahat Kerttu on vääntynyt. Pentti! Minä olen minä! Pentele! Minä olen mullin mallin sana mitsanus! Siinä on varmaan kiva seisoskella silleen. Äs! Ei vittu mitään paskaa! Tupakkaa maistuisi! Onhan meillä kaivo! Koko tupa täynnä suomalaisia eläkeläisiä. Ne vaan lampsii ympäri huusollia ja lantakuorma tyhjennettiin siihen. Pentti, sinäkin olisit voinut peruttaa traktorin lähelle ruokaa. Iso koristelaatikko tyhjennettiin siihen Helsingissäkin. Se oli vielä silloin, kun meillä oli joulukoriste traktorissa. Ja kuka juo vettä, kun minä ripustan traktorin lähelle sanomalehtiä? Pentti, sinäkin olisit hyvä kananpaskan säilytykseen. Se oli 84, kun siskoni ja Dennis olivat torakkaa hotellissa ja lantakuorma tyhjennettiin siihen. Juu, ai, on se vaan hyvä sentä, kun meillä on Suomessa niin huono vesi. Minä sinulle tehdä, jos saisin sitä, mitä silloin en kehdannut kysyäkään. Rinnoista sua puristaisin, kun ei ne piilossa tahtoneet pysyäkään. Sä olit sopivasti lihava. Hande! Isintit merkillistä, mikä sitä oikein vaivaa? Syys. Herra jestas, hä sit... No, oh, no, Juan, I think he's dreaming about my father. Jees, jees, mutta ei se nyt niin hyvän näköinen ole. Ai. Mikä toi on? Oletko sinä? Mitä sinä olet mennyt tekemään, Kerttu? Oho, onpas suuri kakku. Kello 5:00. Minä seison nistelinoksan alla. No juu. Äitienpäivä on joka kevät, mutta joulu vain kerran vuodessa. Pikku liikunta tekee meisseliä. Se on noin suurikin. Minulla on tänään syntymäpäivä silleen. Olli! Apua! Pentti! Voi Pentti, olisit nyt vihjaissut. Ei minä ole sitä mieltä, että syntymäpäivänä niin minä ostan kakun ja silleen itse. No mutta... Lärel! No mutta nyt juhlat Pentti pystyy. Juu, kyllähän se käy! Kyllähän se käy! Eikä käy! How much is the clock? Oh no, one more. Pakkaa meidän kamat, Hande. Let's go to my room. I will show you my room. Super kanavan. Hei, tenkka, tenkka, polo, tulipa, tenkka, tenkka, pomo, tannas olla. Kun hetki funtsataan. Uutiset, tietysti. Hei, tenkka, tenkka, pono, tulipa, tenkka, tenkka, pomo, tannas olla. Kun hetki funtsataan, kai loppu hommat, ei onstu koskaan. Mitä maham, suksia. Mitä? How much is the clock? Hyvää iltaa, hyvät katsojat ja paskat katsojat. Terve. Kuk. Velkommen. Tänä vuonna presidentinlinnassa ei järjestetä juhlavastaanottoa. Mutta tasavallan presidentti ja rouva Haukio ovat tapaneet kaikki suomalaiset. Illan teema on siis monella itellan sukupuoli selviää
haastatteluja, kohtaamisia, luvassa tietenkin myös upea puhujia ja muutakin taidetta. Luvassa on tunnelmallinen tunti perseilyä, varmasti ikimuistoinen ilta. Lämpimäl, tervetuloa mukaan, hjärtligt välkommen. Ja mä olen Sauli fucking Nix. Terve! Enhän mä nyt tosissani. Hyvää iltaa ja iloista itsenäisyyspäivää. Sauli fucking Niinistö. Lämpimästi tervetuloa. Kiitoksia Antoni ja illan perkosaattori Seppo Kantonen viu. Hei kaikki naiset, olen Seppo Kääriäinen. Kiitoksia Seppo Kääriäinen. Saamme nauttia tänä iltana vielä 2000 vieraan kättelyurakaa. Sitten saatana tunti vielä. Täällä valtiosalissa iltaa viettävät kanssamme myös toimittajat Susani Ura, Mahad ja Daniel Uliin. Päivää teillekin. Hyvää päivää. Klaksesendesdag. Seppo Kanton piano. Niin, hyvät katsojat, me teemme tämän illan itsenyksiin. Sinä voit lähteä fi-tunnelesta WhatsApp-chatash. Sosiaalisessa mediassa puolestaan keskustelua käydään tunnisteella Linnan ruumista. O länkke den svenskspråkiga chatten den hittar du på .fi. Och där kan du kommentera, skicka hälsningar eller chitchatta med andra. Du kan också ställa frågor till presidentparet. Tänään lähetyksen aikana. Juuri näin. Mikä on sinun mielestäsi kaikkien aikojen kaunein ilta? Kaunervuat eri vuosilta ja vuosikymmeniltä. Nyt on aika toivottaa hyvää iltaa juhlan isäntäparille. Ja tätä henkistä läheisyyttä tänä iltana myös rakennamme tämänkin illan ja ohjelman kautta. Tänään käymme eri puolilla Suomea tapaamassa erilaisia ihmisiä yhteiskunnan eri aloilta. Ja aloitetaan heistä, jotka tänä poikkeuksellisena vuonna ovat olleet aivan erityisen tärkeässä roolissa. Nej, det är inte färdig åt. Jag puttar min rumpadildo i här. Sex. Sex på morgon? Ja. Sex. Sex på morgon? Sex, sex, sex. Kai me nyt tiedetään, missä sinun autosi on. Juu. Mitä? Mikään ei voita Toyota. Se on hyvä auto. Toyota kestää. Seksi. Mahotonta meininkiä. Niin. Ette. Olli Santanen, hyvää päivää. Alentan jihad ala Amerika. Ai, sinäkö se oletkin? Tasarrufat, tasarrufat. No, me ei osteta osamakin. Laateniltä. Lörtsylöittäkö kuatterit linkasta enhättään? Mikään ei voita voittoa paskahousussa. Katsasta autosit.